Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Musta mies. Haluut sä turpaas? No Ismo laitella tässä päivää. Anteeksi! Koita nyt rauhoittua! Ja nyt turpo kiinni. Sinne vaan. Joo, mäkään en muuta täältä mistään hinnasta, mutta ei muuta kuin kauppakirjan teko. Amatööritontut, haistakaa perunalaatikko! Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa ja vinkuu alennusta. Ehkä me ollaan. Alkulämmittelyä. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonne. Perhana! Saanko huomauttaa? Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Amatööritontut, haistakaa perunalaatikko! Aika nenäkäs tää uusi hippiäinen. Pannaanko rahaa poikimaan? Sinne meni Osteri Ossi. Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari? Sinne meni Osteri Ossi. Sillalta alas. Sinne meni Osteri Ossi. Sillalta alas. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Ehkäpä. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Ehkäpä. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Ehkäpä. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis.